takaisin Suomen maankameralle ja lämpötilaero Kanarian ja Tampereen välillä on sen verran kova, että meikäläinen ottaa tällä pehmeällä laskulla kotioloissa reenailu matolta. Kylmää touhua tää Suomessa reenaaminen. Kanarialta kotiin palattua kaksi päivää kattelin äkkilähtöä johonkin Alicantteen. Ajattelin, että mä en kestä näitä kelejä. 50 asteen lämpötilaero oli aika shokki siinä alkuunsa, mutta nyt alkaa pikkuhiljaa tottua ja nyt ehkä tuntuu siltä jo, että jaksaa 4 viikkoa täällä Suomen pakkasissa. Nyt ollaan parhaillaan Kisakalliossa maajoukkueen leirillä ja olin tossa äsken poluilla juoksemassa pitkää lenkkiä, niin sanottu ala-alueen hapetusta eilisen ratatestin jäljiltä. Nyt hyville urheiluopiston sapuskoille tänne Ruokalaan. Takaisin Tampereelle ja ulkona kelit on niin surkeat, että ajaa kyllä väkisin tänne sisätiloihin reenaan. Nyt teki ihan pääkallokeli pihalle. Pakko vetää matolla VKD. Paikalla oli tänään myös Jussi Suna, joka on löytänyt myös pitävää alustaa täältä Tullin torin yläkerrasta. Jussi suuntaa töihin. Punakoneen leiripäivä. Ollaan tarkastamassa Tampereen Lunssenin eli Kaupi suunnistus ja lumitilannetta. Lumitilanne on heikko, polkutilanne on vielä heikompi. Suunnistus tuntuu olevan paras, mitä näillä huonoilla kereillä voi täällä harrastaa. Kun tammikuun alun ja puolen väli kovat pakkaset väistyy ja tilalle saatiin vesisateiden myötä vuosisadan pääkallokelit, niin takas se sen, että ei ainakaan meikäläisen tarvinnut leudommista keleistä huolimatta siirtyä vieläkään pihalle. Ensimmäisen 2-3 viikkoa juoksin ehkä omien laskujeni mukaan pihalle noin 5 kertaa, ja kun määristä ei tietenkään antanut lupaa tinkiä niin itselleen, niin siitä voi päätellä, että mattoa on tullut rullattua ja rataa kierrettyä ihan huolella niinä viikkoina. Pahimpien jääkelien aikaa ulkona juokseminen oli helpointa ja rennointa mettän puolella, kun tiet ja polut oli käytännössä käyttökelvottomat. Ja pari suunnistusharjoitusta tulikin heti siihen saumaan heitettyä ja ne saikin odottaa tulevaa Espanja leiriä vesikielellä. Hiihtokeleistä haaveili Kanarian viikkoina ja niitä nyt ei varsinaisesti voi sanoa täällä Tampereen leveysasteella pahemmin näkyneen, mutta siitä huolimatta kävin Kaupissa tykkilatua kiertämässä vapaalla pari kertaa ja ei niistä hiihto-olosuhteista sen enempää, mutta suunnistuksen osalta sen sijaan näytti siltä, että Tampereellekin saadaan näin helmikuun puolivälissä baarmarkkia, mutta joku päätti näköjään toisin ja nyt tulee taas lunta taivaan täydeltä ja näyttää siltä, että talvi tulee 5. kertaa tänä vuonna tänne Tampereellekin. Ja meikäläistä se ei nyt niin hirveästi jaksa ressaa, että on lähdössä näillä näppäimillä maajoukkueen leirikeskukseen Etelä-Espanjan Barbaatteen ja 3 viikkoa pitäisi siellä suunnistaa hyvissä olosuhteissa ja lämmössä ja sehän tekee meikäläiselle hyvää, että akillekset on ollut vähän kireellä näissä viileissä ja liukkaissa keleissä, että toivottavasti siellä lämpö tekee hyvää ja pääsee täyspainoisesti harjoittelemaan. Ehkä sen jälkeen palataan asiaan ja jos jaksaa, katsotaan.